Yachts Agentin verkkosivuilla näkyy pitkään jatkunut yhteistyö Digiscoopin kanssa. Brändimuutoksen myötä CCN Cruisin Catamarans muuttui Yachts Agentiksi. Logo, nimi ja visuaalinen ilme uudistettiin modernimman ja asiantuntevan ilmeen saavuttamiseksi. Viime syksynä käynnistynyt verkkosivujen uudistus näkyy nyt tyylikkäänä ulkoasuna, parantuneena käytettävyytenä ja mobiiliyhteensopivuutena. Sisällön laatuun, hakukoneen näkyvyyteen ja ylläpidon helppouteen on kiinnitetty erityistä huomiota. Yachts Agentin kaikki palvelut löytyvät nyt samasta osoitteesta. Lagoon-katamaraaneihin, Highfield-veneisiin sekä laadukkaisiin charter-palveluihin voi sivustolla tutustua sekä suomeksi että englanniksi. Sivustolta löytyy myös tietoa sopivan veneen valinnasta, hankintaprosessista ja erilaisista rahoitusvaihtoehdoista, jotka tekevät veneestä houkuttelevan sijoituskohteen. Charter-palvelut tuotteistettiin ja tarjolla on nyt 10 erilaista risteilypakettia, joista asiakkaat saavat sekä inspiroivia ideoita että tietoa Yachts Agentin tarjoamista charter-palveluista Suomessa ja Kroatiassa. Sivuston automaattista markkinointia voi ohjata HubSpotista ja seurata toimintaa räätälöidyillä analyysityökaluilla. Jos yrityksenne brändi, verkkosivu tai viestintä kaipaa uudistusta, niin Digiscoopilla on laaja kokemus ja taito kehittää liiketoimintaamme.